Tervetuloa puheenjohtaja podcastia. tänään meillä on aiheena Venäjän uhka Suomelle ja me ollaan tänne kaksi vierasta. Jussi Niinistö, Kannuksen kaupunginjohtaja ja entinen Suomen puolustusministeri. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Ja Anders adler RKP: RKPn eduskuntaryhmän puheenjohtaja. Tervetuloa. Kiitos. Mennään tähän teemaan ja voisin Jussi sulta kysyä, tai jos haluat tämmöisen pienen katsauksen tehdä tähän lähihistoriaan, että miten nyt Suomen puolustuksen näkökulmasta tämä Venäjän voisiko sanoa, sotilaallinen uhka on näyttäytynyt tässä 2000-luvulla? Niin, sain olla tosiaan puolustusministerinä Sipilän hallituksessa 2015 ja 2019, mutta sitä ennen sain olla eduskunnan puolustusvaliokunnan puheenjohtajana 2011-2015. silloinhan tapahtui 2014 tämä Venäjän suorittama Krimin valtaus, josta tämä kaikki Oikeastaan tämä turvallisuuspoliittisen ilmaston kiristyminen lähti sitten liikkeelle. Ja sitten kun olin ministerinä, niin sitten teimme kaikkemme parantaaksemme etenkin valmiutta, mitä meidän puolustusvoimilla on. Ja nyt ilokseni on saanut huomata, että tämän rinteen kautta nyt Marinin hallituksen aikana on jatkettu samalla linjalla ja vahvistettu puolustuskykyä. Ja joulun alla tehtiin tärkeä päätös ostaa nämä amerikkalaiset F-35-hävittäjät. Oliko tämä 2000? 14. Krimin tota, valtaus, niin aiheuttiko se jo toimenpiteitä Suomen puolustuksessa silloin? Kyllä se aiheutti. Se aiheutti ensinnäkin vakavaa pohdintaa siitä, että onko to todella niin, että yksi valtio Euroopassa voi sääntömääräistä järjestystä niin loukata ottamalla, lohkaisemalla palan toisen itsenäisen valtion aluetta, eli Krimin Niemimaan. Kyllä se pani, pani miettimään ja siinä todettiin, että nyt on turvallisuusympäristö on muuttunut ja sen johdosta täytyy tehdä toimenpiteitä. Ja siitähän seurasi se omalla puolustusministerikaudella muun muassa se, että tiivistimme yhteistyötä näiden meidän keskeisten kumppanimaiden kanssa, etenkin Ruotsin ja Yhdysvaltaan. Ja nyt sitten viime vuosina on tullut yhä vahvemmin Norjan mukaan ja sen lisäksi tietysti Euroopan unionin puolustusyhteistyötä olemme olleet kehittämässä ja NATO, NATO-kumppanina olemme olleet vahvasti mukana viime vuosina. Mitä tällainen käytännössä tarkoittaa tämmöinen yhteistyön tiivistäminen? Jos menee vähän sinne niin kuin käytännön tasolle, että mit mitä tapahtuu, kun tiivistetään yhteistyötä vaikka Ruotsin kanssa? No kylmän sodan Suomi oli puolueton tai ainakin halusi olla puolueton tai ainakin halusi välttää yhteistyötä, sotilaista yhteistyötä Neuvostoliiton kanssa. Meillä oli YYA-sopimus sitten kun Neuvostoliitto romahti, niin silloin me todella olimme puoleton siinä 90-luvun alkuvuosina, mutta sitten lopullisesti valitsimme lännen leirin, kun liittoudumme tai pääsimme jäseneksi Euroopan unioni vuonna 1995. Mutta tämä kansainvälinen harjoitustoiminta näiden muiden länsimaiden armeijoiden kanssa, siinä on kesti kauan ennen sitä oikeastaan suuremmassa määrin alkoi esiintyä ja silloin omalla kaudellani 2015, mutta jo siten oli aloitettu lähentyminen Ruotsin, Yhdysvaltaan ja Naton kanssa. Ja omalla kaudellani solmittiin kymmenen, kahden tai kolmen välistä yhteistyöasiakirjaa liittyen etenkin tähän kansainväliseen harjoitustoimintaan. Ja yes. Entä sitten Anders, saat myös puolustusvaliokunnan jäsen, niin miten sitten tässä 2022, kun me ollaan nähty tämä Venäjän tai Kremlin hyökkäys tänne Ukrainaan, niin millaisia reaktioita tämä on aiheuttanut Suomen turvallisuuspoliittiseen ympäristöön? Hallitusohjelmassa on kirjaus, että, että, että tai siellä puhutaan niin turvallisuusympäristöstä. Ja ja analysoidaan sen muuttumista. Ja kyllähän tässä niin kuin voi sanoa, että torstaina aamulla niin Suomen turvallisuusympäristö muuttui kerta heitolla. Sinänsä voi sanoa, että vähän meillä on käynyt niin kuin, niin kuin, niin kuin sammakko hitaasti lämpiämässä vedessä, että me ollaan ehkä ajateltu, että jokainen tällainen niin kuin pieni tapahtuma, niin kuin Georgian hyökkäys Georgiaan, Moldovaan osittainen miehittäminen, Transnistria, Krim, Donbas, että ne on ollut niin kuin yksittäistapauksia, mutta kyllä tässä Torstaina huomattiin, että, että kyllä tässä on niin kuin pitkä kaari, vaan niin kuin kiihtyvä aggressiota. Ja, ja yhtäkkiä niin kuin ymmärrämme, että kun me ollaan niin kuin ajateltu tai koko meidän tämä doktriini, jos puhutaan nyt vaikka NATO-optiosta, niin se on lähtenyt ajatuksesta, että, että meillä on rationaalisia toimijoita ympärillämme, jotka ymmärtää niin kuin oman edun, muiden edun niin kuin riskit, cost-benefit-analyysiä, tekee jotain niin kuin tällaista, ja, ja jotka on niin kuin tässä maailmassa kiinni, jossa ihmiset oikeasti kuolee raha oikeasti, niin kuin, rahahan oikeasti kiristetään, ihmisten elämä oikeasti menee niin hyvään tai huonoon suuntaan, että siellä tehtäisiin jotenkin tällaista rationaalista analyysiä. Ja tiistaina, torstaina aamulla, kun mä ajattelin, ainakin, tai aika moni, monelle varmaan niin kuin, kävi ilmi, että se vastapuoli on niin kuin, irrationaalinen ja se, se, se niin kuin, sen mittatikku on niin kuin, ihan eri mittainen kuin meidän, ja se tekee päätöksiä niin kuin, ihan eri pohjalta kuin mitä me ollaan kuviteltu. Ja, ja, se heijastuu kyllä vääjäämättä, vääjäämättä kaikkeen, että, että silloin voi, voi kuvitella varmaan, että, että tällaiset niin normaalit pelotteet ehkä, ehkä ne ei ole relevanttia, relevanttia ehkä tällaisen niin kaupankäynnin ylläpitäminen, niin kuin se on niin kuin täysin sekundäärinen huoli, e, oman, omasta taloudesta huole, huolta pitäminen, se on niin täydellisen niin sekundääriä, josta, syystä se kyllä mielestäni nyt niin ihan Äärimmäisen hyvin perustein. Nyt arvioidaan myöskin tätä niin NATO-optiota ja sen vaikutusta, koska tiedetään, että, että ei, ei, ei tällainen niin kuin liittoutumattomuus ole myöskään niin kuin minkäänlainen tai mihinkään. Kun mä tänään keskustelin aamupäivällä ukrainalaisen kansanedustajan kanssa ja hänen niin pääviesti meille oli se, että, että älkää uskokaa, että, että te olette erilaisia kuin Ukraina. Että te olette ihan samassa tilanteessa. Ukraina ei ole mikään poikkeustapaus. Ja hänen näkökulma oli se, että, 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 että ei meillä ole sellaista erityisasemaa, että me voitaisiin ajatella, että tuokin on yksi, yksittäistapaus, vaan vaan nyt siis se koko vesi, missä me ollaan, se on niin kuin kiehahtanut yli ja maailma muuttunut täydellisesti ja kaikki pitää arvioida uudelta pohjalta ollaanko me oltu naiveja tai jotenkin niin, kuin, ha, niin kuin harha kuvitelmista tässä puolustuspolitiikassa sitten viimeisten vuosikymmenten aikana, että just tämä erityisasemahan on yksi, mitä niin kuin, ainakin julkisessa keskustelussa aina silloin tällöin nousee esiin. Mä en tiedä, viittaako se siihen, kun toisin kuin muut Venäjän naapurimaat, me ei oltu Neuvostoliitossa, että onko se sieltä sitten kummunut joku tämmöinen, mutta ollaanko me oltu niin kuin jotenkin naiveja tässä tai liian löysiä sitten tai liian jotenkin kuviteltu, että Venäjä No, no siis emme, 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 nyt ehkä löysä sano, että, että emme tiedä mitä me nyt oltaisiin, niin kuin, ei, ei, mikään niin kuin jyrähteleminen tai, tai, tilanteen kiristäminen, se varmaan niin meitä olisi siinä auttanut. Me jotenkin me ajatellaan, että muistellaan jotain Kekkosen kalaretkeä ja niiden kanssahan oli niin kivaa ja mehän käytiin saunassakin ja meillähän oli tätä mukavaa bilateraalikauppaa ja mehän oltiin vähän jotenkin niin kuin oltiin aika hyvä pataa. Niin, niin, niin se vastapuoli on nyt niin täydellisen erilainen ja – ja jos ajattelee, että Neuvostoliitto oli tavallaan niin kuin rationaalinen valtio, siinä oli kuitenkin politbyro, jossa niin kuin ehkä jopa äänestettiin, ehkä, ehkä, niin kuin, ehkä, ehkä jollain tavalla niin kuin päädyttiin yhteisesti, siis tietämättä minkälainen, minkälainen se mekanismi niitä oli. Ja nyt me huomataan, jos katsoo sitä turvallisuusneuvoston kokousta, niin siellä oli yksi äänessä ja kaikki, kaikki muiden oli täytyi taipua sen tahtoon. Varmaan suojellakseen omaa uraansa, suojellakseen perhettään tai, tai, tai omaisuuttaan varmaan niin kuin monessa, monessa tapauksessa. Kyllä. Tässä mainitussa kokouksessa pelko oli kyllä käsin kosketeltava. Ja kun mainitsit tuon Neuvostoliiton ajan, niin nostaisin siihen tämän ydinaseet. Edes kylmän sodan aikana ei näin huolettomasti Joo, puhuttu ydinaseiden käyttämisestä – Muistan itse, kun olin lapsi, niin silloin oli lapsia nuori 80-luvun Suomessa, niin suurin pelonahja oli ydinsota monelle ja oli rauhanmarsseja ja muuta. Mutta silloin se oli kuitenkin ydinaseet oli tiukemmassa kontrollissa, voisin kuvitella, kuin tänä päivänä, että jos tänä päivänä lapset, nuoret pelkää ilmastonmuutosta, niin väittäisin, että tämä ydinsota on kyllä akuutimpi pelonahja. Joo. jos nyt jotain kannattaa pelätä. Joo. joo, mutta juuri näin, että sehän tuntui niin kuin kohtalaisen kontrolloidulta. Ja USAhan pelasi, silloinhan niin kuin ymmärretti myöskin tämä signaaliarvo, että nythän USA, onko se toissa päivänä, ne, ne, tota, ne siirsi omia, omia tällaisia aikataulutettuja harjoituksiaan eteenpäin, koska ne ei halua että tehdä niin kuin mitään, joka voitaisiin tulkita niin kuin eskalaatioksi siinä, missä nyt Venäjä, harjoittelee nimenomaan, jotta me se nähtäisi, jotta me pelättäisi, jotta me ymmärrettäisi, että siellä on niin kuin sormi liipasimella. Mikä muuten näiden ydinaseiden merkitys on puolustuspolitiikassa tai niiden uhan merkitys, että nythän Suomi ei ole semmoisessa liitossa mukana, jolla olisi ydinaseita käytössään, niin miten, jos vaikka Jussi haluat tähän vastata, mikä niinku, miten sä näet, että mikä on ydinaseiden merkitys puolustuksessa ja tämmöisessä ehkä globaalissa suurvaltapolitiikassa myös? Usein sanotaan, että Venäjällä noudatetaan tällaista klausevits, klausevitsilaista politiikkaa, eli sota on politiikan jatkamista toisin keinoin. Mutta mitä tulee ydinaseisiin, niin näkisin kyllä, että silti vaikka aika holtitonta puhetta Venäjän johdosta saattaa tähän liittyen kuuluakin, niin se on edelleen sitä politiikkaa. Se on pelotetta. En usko kuitenkaan ydinsotaan, siinä ei ole voittajia. Mutta onhan tässä tämä hullumiehen taktiikka, niin kuin usein sanottu, Joo. että tämä arvaamattomuus on Putinin valttikorttelu viime aikoina. Hän tietoisesti vaalii sitä, mutta kun nyt on seurannut Putinin viime aikojen touhuja esiintymisiä, niin tuntuu, että mies on, mies on voiko sanoa, hieman omien harhojensakin jo vallassa tässä suhteessa. Joo, ja, ja, ja Neuvostoliiton pelotehan on niin kuin pitkälti näiden varassa, että, että kun me Ehkä me, no nyt ehkä nyt ei ole syytä vetää kauhean pitkää johtopäätöksiä nyt viime viikon tapahtumista, mutta siellähän on näyttävästi esitelty erilaisia asejärjestelmiä, mitä ne ei otettu käytännössä niin kuin, käyttöön. Että siellä taistellaan niin kuin, tiettyjen aselajien osalta aika lailla aika, vanhalla kalusteella kalustolla, ja mo, moraali on ilmeisesti heikko, yhteistoiminto on huonoa, viestintä on huonoa, logistiikka niin kuin, ei toimi, että, tota, että se varsinainen niin – konventionaalinen sotavoima on, on, on niin kuin kuitenkin jäänyt, jäänyt kohtalaisen heikolle tasolle. Ainakin siltä se näyttää nyt ja voi olla, että Shoigun enemmän on nyt keskittynyt siihen niin – politikointiin kuin siihen, että hän olisi kehittänyt asevoimia. Mutta koska on tämä ydinvoimapeloite – tai ydinasepeloite, niin, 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 niin tällainenkin menee läpi ja, ja heille annetaan kuitenkin sen kautta nyt sitten – en nyt sanoisi vapaat kädet, mutta, mutta, mutta se estää sen, sen, sen muiden todellisen avun. Toisiko se Suomen puolustukseen lisää, jos meillä olisi ikään kuin täällä takana semmoinen liitto, jolla se olisi näitä ydinaseita? No käytännössähän se tarkoittaa sitten NATO, niin jos, tai näette sitten, että se olisi niin lisää Suomen puolustukseen? No ainakin se nostaisi kynnystä uhata Suomea sotilaallisesti, kun tiedettäisiin, että tällainen ydinase sateenvarjo Suomenkin takana, mutta kyllä tässä kaiken tämän liittoutumispuheen ja kaiken ydinasepuheen rinnalla täytyy muistaa, että Suomen täytyy se oma tontti kuitenkin hoitaa juuri näin perinomaisin sodankäynnin keinoin, että siihen varauduttava, että ollaan sitten liittoutuneita tai ei. En, en kovin paljon uhraista tähän ydinasepohdintaan kyllä Suomen kannalta. Joo, ei, ei siis silloin kun siihen päästään, niin on kyllä niin kuin tilanne on täysin, kyllä. täysin käsistä, että kyllä Puhukaamme siitä normaalista, normaalista tuota, puolustusvoimien käytöstä ja, ja, ja niin kuin konventionaalisista toimista. Joo, yksi kysymys, sit, mikä liittyy jos tähän Suomen omaan puolustukseen, on nämä jalkaväkimiinat, – mistä on nyt jonkun verran taas virinnyt puhetta ja niin kuin siitä, että kun Suomi on tässä Ottavan sopimuksessa – sitoutunut tavallaan niin kuin luopumaan näistä, niin näettekö te, että näillä jalkaväkimiinoilla, tai mitä te olette mieltä niiden niin – nostamisesta takaisin, että mikä niiden merkitys olisi Suomen puolustukselle ja toisko se niin kuin lisää meidän puolustuskapasiteettia? No se on lähinnä lisänä rokassa, Eihän kyse ole mistään ihmeaseesta, kun puhutaan jalkaväkimiinosta, jolla tarkoitetaan sakaramiinoja ja putkimiinoja. Mutta ne on erittäin käytännöllisiä Suomen kaltaisessa verraten suuressa ja mutta vähäväkisessä maassa, ainakin mitä tulee armeijan sodanajan joukkojen määrään. Niillä pystytään esimerkiksi panssarimiinoituksia suojaamaan siten, että tällaisia kolonnoja, mitä tuolla Ukrainan aroilla nyt nähdään, niin niitäpä ei Suomeen syntyisi, kun suluttaisimme tiestön ja vähän muutakin kunnolla. Ja sillä pystyisimme tällä miinoituksella ohjaamaan myös vihollista puolustuksen kannalta otollisempaan suuntaan, eli kanalisoida vihollisen hyökkäystä ja sillä tavalla saada paremmat olosuhteet torjunnalle. Joo, se on siis hankala, hankala asia on, on varmaan niin kuin selvä, että kyllä sillä sopimuksella on ollut, niin – jos katsoo ihan vain niin Suomen puolustusta, sellainen pieni heikentävä vaikutus. Mutta tuota, ei, ei sitä ole syytä ehkä ylidramatisoida ja puolustusvoimatkaan ei sitä ylidramatisoi. Kun kysyin, kysyin asiaa puolustusvoimilta tai puolustushallinnon johtajalta tässä – se tiistaina, niin hän totesi, että ei, ei hän kaipaa sen purko, purkua. Että ne, ne on sopeutunut tähän tilanteeseen. Puolustusluomethan sai silloin niin kuin huomattavaa lisärahoitusta ja on kehittänyt uusia ratkaisuja, jotka, jotka – kehittäminen kyllä on kyllä ollut niin kuin oletettua hankalampaa. Sekin on niin kuin siinä niin kuin sanottava. Että, että se ottavan sopimus, siinä niin kuin pyrittiin ratkaisemaan globaalia ongelmaa, siis sitä, että, että näitä käytetään – täysin häikäilemättöistä, siis tavalla, jota Suomi ei niitä käytä. Ja, ja, ja sitten otettiin käytännössä sitten niin kuin pieni, pieni isku, isku vastaan. Tuota, se oli siinä just ihan niin kuin hyvä, hyvä huomio. Mä itse olen pohtinut sitä, että mitä käyttöä niillä olisi ollut vaikka Ukrainan sodassa, kun ne kuitenkin tulee siellä niin kuin teitä pitkän, ajattelin, että aika vähän – varmaan niin kuin sellaisessa tilanteessa, kun siellä nyt ei jalkaväki kulje, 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 juurikaan, mutta varmaan jossain tällaisessa, että, että niitä, niitä, muita miinotuksia soetaan, niin siinä, siinä, siinä oli, olisi ehkä hyvinkin ollut. ja hyvinkin sitten ollut kun päästään <tä> sissisodan käyntiin saakka, niin sillä on huomattavaa merkitystä tukikohdan suojauksen suojaamisessa kannalta. Kyllä, mutta kun puhutaan, että jalkaväkimiinat on korvattu, niin varmasti puolustushallinnon virallinen vastaus on juuri se, mitä poliittiset päättäjät Joo. ovat kertoneet, että se on, mutta itse tätä nyt reilu kymmen vuotta seuranneena, niin toteaisin vaan näistä, puhutaan jalkaväkimiinojen suorituskykyä korvaavista järjestelmistä, ja niihin aikanaan kymmenkunta vuotta sitten neuvoteltiin 200 miljoonan euron lisäbudjetti puolustusvoimille, ja niillä hankittiin muun muassa lennokkeja, pimeänäkölaitteita, erilaisia sensorilaitteita ja Hollannista käytettyjä raskaita raketinheittimiä. Saatto olla jotain muutakin vielä, mutta tähän se pääasiassa se 200 miljoonaa euroa meni. Ja nämä ovat kaikki sellaisia hankintoja, jotka olisi joka tapauksessa tehty. Nyt kun seuraamme Ukrainan sota ja sitä ennen Armenian ja sota ja sitä ennen Syyrian sisällissota ja niin poispäin, niin kaikissa olemme nähneet näiden järjestelmien merkityksen, etenkin lennokkien kasvan merkityksen. Sinällään jalkaväkimiinoja ei pystytty korvaamaan. Se oli lähtökohta, että niitä ei pysty asejärjestelmänä korvaamaan mikään muu kuin sirotemiina. Ja sitten puhutaankin jo Oslon sopimuksesta, johon Suomi ei ole liittynyt, mutta jota käytännössä noudattaa mutta kyllä pitäisin parempana näitä jalkaväkimiinoja muun miinotuksen suojana tukikohteen suojamisessa muissa tehtävissä kuin sitten ihan holtitonta sirotemiinojen ampumista ympäristöön, että Siinä mielessä kannatan tasavallan presidentti Sauli Niinistön näkemystä, minkä hän hiljattain haastudessa ilmaisi, että kyllähän niitä miinoja tarvitaan ja niitä on hyvä varastossa olla. Eli kyllä Suomi on nyt kulkemassa siihen, että me irtisanoudumme ottavan sopimuksesta ja hyvä niin, se on pieni, mutta tarpeellinen lisä Suomen maanpuolustukseen. Onko tämä myös hallituksen näkemys? No ei sitä ole keskusteltu. Ja, ja olisin ehkä taipuvan ajattelemaan, että siihen ei oltaisi menossa, mutta, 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 tässä nyt on oppinut, että mitään ei kannata tässä nyt kovin, kovin vahvasti vannoa, vannoa niin kuin etukäteen. Siis se, että Suomi irtautuisi kansainvälisestä sopimuksesta, niin se olisi aika iso periaatteellinen niin kuin asia. Ja, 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 ja varsin niin kuin tällaisissa kysymyksissä, niin, niin, voi ajatella, että, että siitä ko kohtuu, sit koituu sitten niin kuin muita, mu muuta sitten niin kuin haittaa Suomelle. Niin minkälaista mutta vaan, haittaa voisi koitua tästä? No siis ihan vaan siis se, että et, siis en tiedä on, ollaanko me aikaisemmin niin kuin tehty se, että ollaan lähdetty irti kansainvälisestä sopimuksessa, kuitenkin, niin ollaan yritetty ratkaista globaalia niin humanitaarista ongelmaa, mitä, mitä tämä on ja minkälainen signaali sitten lähettää sitten muille, muille maille, lähteekö tämä peli sitten laukalle. Ja Mutta me tot... olemme kuitenkin tilanteessa, jossa teräs puhuu ja sopimukset kyllä kyllä. Kyllä, on paperia. kyllä, kyllä. Ja, ja tota, varmaan niin kuin tässä oletan, että tästä keskustellaan ja, ja tota, oletan myöskin, että tuota että asiaa käydään läpi varmaan niin puolustusvaliokunnassa ehkä muuallakin ja niin kuin päästään siihen, että, että, että mikä merkitys tässä on. Mutta tässä on niin kuin arvioitu, että tämä on, niin kuin, tämä on tietty marginaalinen merkitys. Ja, ja, ja tota, se on niin tietty osa sitä puolustusta, että meillä on tietenkin muitakin osia, joissa varmaan niin voidaan, voidaan niin parantaa, parantaa iskukykyä. Kyllä, ja tässä, tuota tässä olen aivan samaa mieltä. Ja nyt kun Suomi päätti antaa Ukrainalle aseapua, siitä kiitos hallituksen mielestä, niin se oli tärkeä askel, kun muistellaan, minkälaisessa tilanteessa Suomi oli talvisodan aikana, niin totta kai toivomme, että, että saisimme apua, jos joudumme sellaiseen tilanteeseen. Mutta kun Ukrainaan nyt on lähetetty 2000 komposiittikypärää, 2500 rynnäkökiväriä, 150 000 patruunaa niihin, eli kaksi lipasta per ase, ja sitten oli erilaista lääkintämateriaalia, telttaa ja muonitus, muonitusta, niin totean vain, että Suomen armeijalla, sodan ja joukoilla ei ole olemassa mitään ylimääräistä varustusta. Otetaan nyt nämä, esimerkiksi nämä komposiittikypärät, en mene niiden määriin, miten paljon niitä meillä on, mutta jokainen ymmärtää, että kun meillä on sodana joku 280 000 miestä ja naista, niin meillä ei ole kaikille komposiittikypärää. Eli se, että me viemme muualle kypäriä, niin se on pois meidän oman ajan sodan joukoilta. Ja tämä, tämä, on korvattava ja odotan ja suorastaan edellytänkin, että nyt kun lisämäärä rahoja haarukoidaan puolustukselle, niin korvataan nämä menetykset, mitä Ukraina on viety. Joo, siinähän oli puhetta siitä, että miten nopeasti saadaan korvattua, joka mun on indikaatio siitä, että nämä, nämä tullaan – korvaamaan. Niiden panssaritorjuntaan sen osalta se oli vähän poistuvaa, poistuvaa mallista, että, mutta toki ne, nekin sitten varmaan jossain tilanteessa, nehän on kel, kelpo, kelpo, tavaraa, että, että, sikäli nekin varmaan kriisissä käytettäisiin. Niin, ne oli näitä jo. kevyitä kertaisin, että ne kai nyt lähinnä miehistön kuljetusajoneuvoihin toimii, mutta, mutta se on totta, että ne täytyy käyttää. Niitähän on massarajoitusleireillä muuten räjäytettyä, jo. jos ei niitä pääse käyttämään, jos että tota, sitten jos katsoo, mitä, mitä nyt vaikka Viro on lähettänyt, niin hän on lähettänyt sitten niin kuin kertaluokkaa ehkä, ehkä itselleen varmaan niin kuin kriittisempää, kriittisempää tavaraa ja, ja, ja moni muu, mutta olihan se niin kuin suunnaton mullistus koko Kyllä. eurooppalaisessa järjestelmässä siis se, et, että, Ruotsi lähettää nyt, mä muistan, ehkä muistat sen numero on muutama tuhat, tuhat, näitä, näitä, tota, mikä, näitä, näitä myöskin. Mutta he valmistavat niitä. He, he valmistavat niitä itse mm. jo. Mä en tiedä, että millä tahdilla ne pystyy niitä uusia, uusia tuottamaan. Ruotsalaisia että näitä en, en sinkoja siellä käytetään muutenkin nyt, mutta laajasti. Mutta kun Ruotsi lähtee tähän, Saksa lähtee tähän, Suomi lähtee tähän. Ja esimerkiksi Sveitsi, joka, joka kuitenkin suostuu niin. piilottamaan natsien rahat, niin nyt ne on mukana niin kuin näissä, näissä taloudellisissa pakotteissa, joka myöskin on niin kuin sellainen kuin järisyttävä on. asia, että kyllä tässä kyllä moni asia on asennossa. Kyllä, Joo, kyllä. Joo, tota. Miten toi jos hetken puhuu puolustusvoimien niin kuin yleisesti budjetoinnista ja siitä resurssin tasosta, että nythän meillä on nämä isot hankkeet, eli tämä hävittäjähanke ja sitten tämä laivuehanke. Mutta noin niin muuten, onko se perusrahoitus niin kuin riittävällä tasolta ja mielestä niin kuin meidän puolustusvoimille, että takaako se riittävän puolustuskyvyn? No, meillähän on ollut niin kuin vuosikymmenten ajan oikeastaan tämä puolustuksen osuus bruttokansantuotteesta ollut sellaista puolentoista prosentin luokkaa, mutta nyt näiden mainittujen suurten strategisten hankkeiden HX-hankkeen 2020 myötä. Se on siinä kahden prosentin tuntumassa joku vuosi se on vähän ylikin. Ja muistamme tämän nato suosituksen, että 2 prosenttia bruttokansantuotteesta pitäisi käyttää puolustuksen, että se on uskottava. Mutta Suomen salaisuus on ollut tämä yleinen asevelvollisuus. Sitä kautta me olemme ammattimaisiin armeihin, armeijoihin verrattuna, me olemme pystyneet enemmän kohdentamaan hankintoihin. Eli meillä on tämä materiaalipuoli parempi kuin monella maalla, joka on käyttänyt saman verran suhteessa bruttokansantuotteeseen puolustukseen kuin me. Joo, joo ja me ollaan tehty tosiaankin aika, aika lailla onnistuneita hankintoja ja jos vertaa, ja, ja aika kustannustehokkaasti vielä niin sen kautta, että kuitenkin niin ostettu kansainvälisiltä markkinoilta. Että joku katsoo vaikka niin Ranskan tilannetta, jossa tällainen, tällainen niin kuin teollinen omavaraisuus on niin kuin äärimmäisessä keskiössä. Nehän maksaa, käytännössä niin kuin ylihintaa kaikesta siinä, missä me ollaan niin kuin kuitenkin kohtuullisen edullisesti saatu, saatu, aika hyvä Eli tilanne. Ranska, aikaa. Ranska ei noudata näitä EUn puolustus direktiivin vaatimuksia kilpailutuksesta muista. He saattaa tehdä, jos nyt oikein muistan, kymmenvuotissuunnitelmissa he päättää, että he ostaa niin ja niin monta prosenttia ranskalaisia joo. puolustusmateriaaleja. Sehän on aivan käsittämätöntä tuota EUn puitteissa, mutta ei, he vaan toimivat. Näin he vaan toimivat, joo. Joo, sitten tota, ennen kuin, tai tietenkin kaikkien tavoitehan on, että pyritään välttämään se sota, niin puolustuksen lisäksi on sitten tietysti myös tämä diplomaattinen puoli niin miten te näette nyt tämmöisessä tilanteessa, niin mitä areenoita on Suomella ja mitä väyliä hoitaa niin kuin diplomaattisin keinoin sitä rauhaa ja tavallaan taata sitä, että tämä meidän ympäristö pysyy sellaisena, kun se on ollut tässä nyt viimeiset rauhavuodet. Tasavallan presidentti Sauli Niinistöllä oli tällainen pilarimalli, minkä hän pitkän pohdinnan jälkeen julkisti ensimmäisen presidenttikautensa aikana ja on sitä eri puolilla tuonut esiin. Mutta yksi näistä pilareista on niin kuin luottamukselliset suhteet Venäjään. Ja kyllä nyt näyttää siltä, että ei auta vaikka kuinka luottamukselliset suhteet Venäjään, Suomella tai muilla mailla olisi ollut. On puhuttu jopa puuttiin kuiskaajasta, mutta kyllä ne on nyt tuuleen, tuuleen kuiskaamista tällä kertaa ollut, että Venäjä osoitti arvaamattomuutensa kyllä, että diplomatiaa tie on toistaiseksi kuljettu loppuun ennen tätä Ukrainaan hyökkäystä. Moskovassa ja vähän muuallakin rampas kaiken maailman johtajat, mutta tulos oli tämä, se oli päätetty etukäteen jo tämä hyökkäys. Joo, joo oli se 18. ensimmäistä jotain oli allekirjoitus näissä hyökkäyskäskyissä ilmeisesti. Tota, joo, ei kyllä tässä siis, nythän me ei tiedetä mitä tulee tapahtumaan tässä nyt muutamien seuraavien viikkojen, viikkojen, aikana, mutta, mutta, se, että me palattaisiin niin sellaiseen normaaliin diplomatiaan, niin, niin, niin kyllä se tuntuu aika kaukaiselta. Jo, jo sen takia, että kaikilla on käynyt ilmi, että, että sana ei paina yhtään mitään. Se, se on niin kuin ihan, ihan niin kuin yhtä tyhjän kanssa, mitä, mitä sanotaan. Kosyrev, joka oli Neuvostoliiton loppuajan ulkoministeri ja, ja Venäjän, Venäjän alkuaikojen ulkoministeri vuosien 90-96 välillä, niin hän, hän kirjoitti, että – että, että, diplomaatit, että te olette ammattilaisia, te ette voi sortua tällaiseen niin kuin, ha, ha, te ette voi sortua tällaisiksi halvoiksi propagandisteiksi, että teillä on, teil on ammattikunnia, että irtisanoutukaa kaikki, te ette voi toimia tällä tavalla. Ja kun Syyrevin kakkosmies aikoinaan oli Lavrov, ja hän on kirjoittanut Lavrovista, että hän ei niin tunnista Lavrovia ollenkaan, että, että, mitä hänelle on tapahtunut. että, että tällaiset Vanhan koulun diplomaatit, joiden kanssa varmaan tällaista tilannetta ikinä olisi tullut, niin, niin, niin oletan, että, että Kosyreve ei ole ainoa, joka on, joka on tästä kauhistunut. Mutta kyllä, se kertoo siitä, että että aika vaikea nähdä, että, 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 palattaisi, normaaliin tilanteeseen. Jos katsoo heitä, jotka nyt on siellä ukrainalaisia vastapäätä pöydissä, niin, niin he ovat myöskin näitä ihan pahimman luokan venäläisiä propagandisteja, josta yksi oli sitä mieltä, että, että, Suomi nyt on oikeastaan luonnollinen osa Venäjää. Ja, ja olettaa myöskin on sitä mieltä, että, että tilanne tulisi, tulisi, ikään kuin normalisoida, että, että tota, jotenkin tällainen, tällainen niin fanaattinen kansallismielisyys, niin nationalismi, niin eri, erikoisella tavalla, e, er, erikoiseen niin ajatukseen perustuva nationalismi on niin kuin vallannut, vallannut, sen koko, koko yläluokan täysin. se on käytännössä ehto, ehto, etenemiselle. Venäläiset käyttää Mielenkiintoista käytit sanaa nationalisti. Joo, he Na- käyttävät sitä ukrainalaisista. <laughs> Joo, he käyttävät, että se on lähinnä niin kuin halventavassa mielessä, Joo, mutta kyllä. Tästä venäläisten kansallismielisyydestä sanoisin, että se on tällaista isovenäläistä imperialismia joo, tällä hetkellä. Että ikävä kyllä, se on mennyt tähän chauvinistiseen suuntaan. Joo, kyllä. Oikeastaan voisi kysyä niin, niin päin sen, että mitä, vaatii, tai mitä pitää tapahtua, jotta voidaan palata tähän diplomatiaan? Riittääkö edes se, että Putin lopettaisi Ukrainan sodan vai edellyttääkö se ihan Putininkin sit vaihtumista ja seuraavaa johtajaa Venäjällä, että me voidaan edes palata tämmöiseen johonkin neuvotteluyhteyteen Venäjän kanssa? No varmaan vallanvaihto Venäjällä totta kai nopeuttaisi tätä prosessia, mutta eihän tässä kukaan tulevaisuutta osaa ennustaa, mitä tapahtuu. Mutta pitkä tie tässä on tämä Venäjän laiton hyökkäys Ukrainaan. Se heijastuu vuosien ja vuosikymmenien päähän. Joo. Ja sehän tässä, niin kuin, tai siis har, har, harmittaa niin kuin sen koko Venäjän kansan puolesta. Tämä 20 vuotta sitten kun Venäjä oli, oli tavallaan uusi manner mahdollisuuksien maa, johon niin yritykset kilpailivat. Kaikki halusivat mennä sinne. Ja sitten tehtiin niin monta huonoa päätöstä perä peräkanaa. Primakov ja Jeltsin ja kumppanit, ne niin yritti, sementoida yritti valtansa, nosti sinne Putinin, hajotti vähän niitä demokratian rakenteita, joka sitten mahdollisti, käytännössä tällaisen niin yksipuoluejärjestelmän. Yksipuolue, rahaa Rahaa tota, kasattiin niin tiettyjen ihmisten ympärille ja sillä tavalla ne sitoutettiin. Maata ei kehitetty. Ja jäätiin tällaiseksi raaka-aineita vieväksi eh, valtioksi. Tukahdutettiin eh, tiedes, tiedessektori, eh, koko, koko siis tämä niin tietoyhteiskunta – käytännössä. Ja, ja, ja niin kuin ne kaikki suunnattomat mahdollisuudet niin kuin heitettiin romukoppaan. Ja sitten vielä laitettiin muutama tällainen niin kuin täydellisen turha strategisesti niin kuin mitätön konfliktialue, jota, jolla, jolla niin kuin sitten saatiin vielä tällaisia pakotteita tämän kaiken, kaiken muun, muun sotkun päälle. Että, tota, Venäjältä lähtee, lähtee, nuoret pois. Siis nehän, nehän, on lähtenyt siellä jo kauan, mutta nyt lähtee ne viimeisetkin. Ja oma, mulla on tuttu, nuori, nuori kaveri, tämä perhe perheen tuttu tuota Pietarissa ja, ja, ja hän, hän, otti meihin yhteyttä tässä jokunen päivä sitten ja sanoi, että hän on pakko lähteä Georgiaan, tai Turkkiin eh, pakoon, että, että, tällä Venäjällä ei voi enää asua enää ei monta. No se on tämä koulutettu ja sivistynyt keskiluokka, Joo. varmaan Joo. mistä puhutaan. Sehän on verraten Pieni se on verraten pieni, mutta sitä tarvitaan, jos niin, halutaan rakentaa maat. Kyllä, ilman Joo. muuta tarvitaan. Olisi suonut, että se olisi kasvanut tässä Joo. 30 vuoden aikana, kun neuvostoliiton romahduksesta ollaan eletty suuremmaksi. Mutta se ei kuitenkaan ole kasvanut ja valtava enemmistö venäläisistä seuraa valtiollisia TV-kanavia. Se on heidän pääasiallinen lähde. Sitten nämä nuoremmat polvet voivat internetin kautta sitten seurata vähän laajemminkin maailmanmenoa, mutta nythän näitä näyttää siltä, että näitä ulkomaisia internetkanavia pyritään rajoittamaan. Eli tosiasia on se, että Venäjän kansan enemmistö edelleen on Putinin takana. Kuitenkin kaikesta huolimatta, että se meidän täytyy ymmärtää, että se on vain pieni osa, joka siellä hieman kipuilee tämän asian kanssa. Joo, Joo ja se informaation rajoittaminen on toiminut niin, niin tehokkaasti. Se on kaikesta ka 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 huolimatta, että että, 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 kaupungissa on ihmisjoukkoja, jotka niin näkee jonkun muunkin todellisuuden, mutta kaupunkien ulkopuolella – niin ne, jotka vaan katsoo rasia yksi. Kyllä, ja yksi ja, mitä, mitä näe. kanavia siellä nyt onkin, niin, ne, näkee, ne, ne näkee vähän niin kuin tämän, tämän, version. Joo, mä, mä oon miettinyt sitä, että mitä siinä vaiheessa käy, kun Jossain vaiheessa tulee kuitenkin sit se hetki, kun Putin väistyy. Me ei tiedetä vielä milloin ja millä tavalla se tulee käymään. Mutta koska, ja aina sanotaan, tai siis jos katsoo historiaa, niin Venäjällä ei ole niin kun ollut käytännössä semmoista demokraattista vallanvaihtoa, vaan siellä on aina tullut tämmöinen niin autoritaarinen johtaja. Niin, Mutta mites nyt, koska et sit se tilanne, kun se Putin sieltä lähtee, niin siinä on kuitenkin semmoinen hetken ikkuna. Että varmaan vähän on sekannusta, että kuka nyt kontrolloi mediaa, kuka kontrolloi tietoja ja näin. Ja sitten eletään semmoisessa maailmassa, missä internetissä pääsee tietoa ihan eri lailla. Kun ehkä kertaakaan aikaisemmin historiassa, niin olen just sitä pohtinut, että olisiko niin semmoinen, että tämä kerta on nyt erilainen. Eli olisiko mahdollista kuitenkin, että sitten Venäjälläkin lähdettäisiin menemään sitä, niin kuin kohti sitä demokraattisempaa polkua just siitä syystä, koska Ju sinne juuri, pääsee. N juuri nyt ei kyllä näytä siltä. Vladimir Putin on, onko hän 69 vuotta? Hän voi hyvinkin keikkua siellä 10-20 vuotta ja sitten – periyttää eteenpäin sen valtansa, niin kuin esimerkiksi Katsastanissa Nursulta Nazarbayev teki sitten, kun alkoi ikä tulla vastaan. Ja siinä sarana vaiheessa tietysti on levottomuuksia ja katsotaan, tukahdutetaanko ne vai mitä, mutta kyllä nyt näyttää siltä, että tällainen itsevaltiuden perinne Venäjällä jatkuu ja eihän se sinällään mitään uutta tietysti on tsaarin ajat muistaa, niin tuota, demokratia olisi melkoinen poikkeama Venäjän historiassa. Me toivomme toki, että tällainen länsimaalainen liberaalidemokratia voisi olla mahdollista Venäjälläkin, mutta tällä hetkellä en kyllä kovin paljon mahdollisuuksia sille näe. Joo, tämähän on siis pitkä, Pitkät perinteet omaava rakenneet on yksin valtias ja sen ympärillä sitten nämä bojaarit, jotka, jotka eivät käytännössä niin omista omaisuuttaan, vaan ne niin kuin saavat ne ikään kuin lainaksi saarelta. Eli ne ovat täysin riippuvaisia. Eli oligarkit. Eli, eli just oligarkit niin, tänään. Eli, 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 eli sama rakenne, ne tietää, että jos ne pistää hanttiin, niin, niin yhtäkkiä on vankilassa ja, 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 tota, ja, ja rahat on, on, on konfiskoitu. Mutta tota, nythän on tietenkin vähän on ollut pohdintaa Putinin terveydentilasta, että, että en tiedä, onko, onko siinä niinku mitään perä, mutta kun sä mainitsit Kasakstan, niin, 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 siinähän on yksi mielenkiintoinen tapaus nyt, että mitä, Kyllä. mitä Kasakstan tekee, että nehän on vähän, vähän ne on vähän, ollut heiluvaisia nyt tässä – ja en, ensin, ensin tota näytti siltä, että nyt ei, ei aio lähteä, lähteä, tota Venäjää tukemaan tässä. Nyt on vähän viitteitä siitä, että sieltä ehkä jotain joukkoja kuitenkin lähtisi. Mutta tota, jos, jos ne osoittaisi tässä selkärankaa, niin siinähän olisi tietenkin aineksia sitten pienelle, ainakin alueelliselle muutokselle. Toki yksi on se, että kuinka pitkään nämä olikarkit pysyvät tyytyväisinä, koska se mitä just muilta asiantuntijoilta, ketä nyt haastateltiin tässä viime viikkoina, niin on tullut myös se niin kuin mahdollinen tulevaisuus ja, ja ehkä todennäköinenkin, että Euroopassa nyt sit itse asiassa nopeutuu tämä vihreä siirtymä sen takia, koska niin kuin Venäjä vähän niin kuin polttaa ne suhteet Kyllä, pitkäksi joo. aikaa ja sitten tiedetään, miten riippuvainen Venäjän talous on näistä niin kuin fossiilisista polttoaineista, niin se ehkä aika todennäköinenkin skenaario on, että se maa tulee köyhtyä aika rajusti, niin kuinka pitkään tavalla olikarkit pysyy sitten tyytyväisenä tähän järjestelyyn? No nythän oli jo ensimmäinen irtiotto, oli tämä Lukoilin omistava joo. olikarkki ilmoitti, että hän vastustaa Ukrainan sotaa, mutta toisaalta onko se sitten vaan tällaista venäläistä peliliikettä, sekin on aina mahdollista, koska – Esimerkiksi Suomessakin on tebol huoltamoita kohtaan kohdistuu ankara boikotti tällä hetkellä, että onko se vain pelin politiikka. En osaa sanoa. Joo. Yksi kysymys on se, että miten Venäjä nyt yleensä selviää näistä talouspakotteista, että Venäjä oli hyvin varustautunut siellä isolla kassavarannolla, mutta nyt osa rahoista, ei, iso osa on jäädytetty, eli vaan niin kuin pieni osa on käytössä, osa on, on kullassa, kullassa nyt, jota nyt on vaikea vaihtaa käytännössä mitään, mihinkään käyttökelpoisen näiden pakotteiden seurauksena, että että tuota, mä ajattelen kyllä, että Putin on varmaan niin kuin huomannut, että se, että se alkuperäinen sotasuunnitelma, niin siinä nyt on ehkä muutama aukko, joka saattaa kaataa tämä koko korttitalo. Kyllä. Kommunismin aikaan, siis Neuvostoliiton aikaan ei olisi voinut länsi painostaa tämän tyyppisillä sanktioilla, mutta Venäjä on markkinatalousmaa. Toki se on valtion vahvasti ohjama markkinatalousmaa, mutta sillä on kuitenkin siteet läntiseen talousjärjestelmään. Ja sitä kautta nämä kaikki SWIFT-järjestelmät ja muut painostuskeinot on olleet mahdollista ottaa käyttöön. Et se, on, se, se on ero tähän kylmän aikaan ja tähän päivään. Joo, jos tähän loppuun vielä palaa tavallaan tähän otsikon teemaan. Niin, <coughs> joo, tota, ollaan vähän lähdetty retkille. <coughs> joo, se on ihan hyvä, hyvä näissä podcasteissa aina vähän poukkoilla. Mutta tota, et jos vielä semmoisen niin jonkun tiivistyksen, että miten te nyt, nyt sitten näette, että kuinka iso uhka tällä hetkellä Venäjä on Suomelle? Venäjä ei ole välitön sotilaallinen uhka Suomelle, Se, eikä Venäjäkään pidä Suomea uhkana, saatiin länsimaata. Sehän nähdään nyt siitä, että Venäjähän tällä hetkellä tyhjentää varuskuntia tuosta Suomen rajalta ja vähän muualtakin, ja suuntaa ne Ukrainaan. Jos Suomi olisi uhka Venäjälle, niin miksi he tyhjentäisivät sitten näitä varuskuntia. Mutta sitten kun tilanne Ukrainassa on ratkennut, puhumattakaan siitä, että jos Venäjä julistaa puolustustilalainen ja sen nojalla liikekannalle niin silloin kyllä täällä täytyy olla silmätauki ja välttää sitä virhettä, minkä Ukraina teki, eli myöhästyy liikekannalle panon julistamisessa. Eli uskon, että tämän me osamme paremmin ja kehotan meidän päättäjiä olemaan hyvin valveutuneita tässä suhteessa ja muistamaan, että minkäänlainen nöyristely Venäjän kanssa tässä suhteessa ei auta, että venäläiset kunnioittaa voimaa, ne eivät kunnioita nöyristelyä ollenkaan. Joo. Joo, se lenski yritti olla niin kuin eskaloimatta tilannetta ja se koitui sitten, siitä, siitä, siitä koitui sitten niin kuin ongelmia. Tota, siis, no Venäjähän on Suomen ainut uhka, mutta se, että, että millä, millä asteikolle se niin kuin asettaa, asettaa tällä hetkellä, että, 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 että sillä tavalla pidän sitä niin kuin vakavampana kyllä olennaisesti kuin aikaisemmin, että kun huomannut niin kuin tämä, tämä niin kuin ration, rationaalisuuden puute – ja, ja täydellinen niin välittäminen. Tä, se, että, että ei, ei välitä ollenkaan siitä, että, että mitä omalle maalle koituu jostain. Niin, niin, niin kyllä mä olen itse hyvin huolestunut. Aika paljon riippuu siitä, että miten Ukrainassa käy. Mm -hmm. että, että, että jos siitä tulee niin kuin täydellinen nöyrytys ja tappio, niin silloin varmaan tilanne on niin kuin rauhallisempi. Mutta jos jotenkin niin kuin päät, päättyy jollain tavalla sellaiseen tilanteeseen, että, Venä, että Putin voi sen myydä voittona – niin, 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 niin silloin, silloin, ehkä paineet Suomeakin kohtaan, kohtaan kasvaa. Että kyllä minä henkilökohtaisesti on, on, sitä mieltä, että, että, toisaalta pitää olla just näin valpas kuin Jussi sanoi ja, ja, ja niin kuin ei tuudittautua siihen niin kuin erityislaatuiseen asemaamme, niin kuin ollaan jotenkin ajateltu, mutta kyllä mä itse henkilökohtaisesti myöskin toivon, että, että edettäisiin määrätietoisesti kohti, kohti NATO-jäsenyyttä. Olen samaa mieltä. Jes, mut hei kiitos Jussi ja kiitos Anders. Ja kiitos katsojille ja kuuntelijoille ja pankaa tuttu tapaa kommentteja tota, tulemaan ja me nähdään seuraavassa jaksossa taas. Moi moi!